No niin, hyvää iltaa taas kaikille ja tänne on mielenkiintoinen jakso, koska päästään laittamaan sitä koneen remppaa siihen meidän ruskoon, mutta ennen sitä, kun saadaan sitä rempattu, se pitää tietenkin hinata sinne korjaamalle. Ja täällä meidän tämä setuppi oottaa, niin rekalla vaan ja hinataan tuonne, sitten päästään suoraan töihin. Onko kauppa auki jo? No eihän se oo. No ei voi mitään, lähetän suoraan töihin. Ja sitten kun mennään korjaamolle, niin saadaan se latoilijoiden maksu siitä, niin sitten meillä on rahat ostaa ne. Mutta hei! Me tarvitaan ehkä, mutta ei me tarvitakaan kuulanttia, mä voin kuulostaa sen, mutta eihän me olla kyllä tälle juomista. Ei saa, Mari, paljon se kello on. Kello on vartin yli 8. Olisi kyllä kiva saada kauppaa auki. Mutta mennään nyt, koska mä en ole varma, että kun mä rahat ennen, jos mä rupean ostamaan kaljaa kaupasta ja kuulanttia, niin mä oon aika varma, että mulla loppuu rahat kesken. Tehdään nyt se homma, mitä ollaan sovittu, että tänne hoitaa se koneen remppa kuntoon. Otetaan sitä hinaukseen keulasta ja mennään tuosta niinku... Mennään tuon hiekkatien kautta, se on suorempi reitti. Tai tälleen tästä... Ei ole niinku vaan vauhtinen reitti. No sille rennosti ajaa... Puolivalolla tuota matkaa, ei tarvii keskittyä niinku niin täysille. Ei sulla tälle, jos ajat vähänkin niinku väärässä kohdassa, niin saattaa tulla hirmukolaari sitten. Ei oo omaa vikaa edes välttämättä se. Joo. Ei oo paskaa. Mutta niin se Suomi voitti, niin tiedätte varmaan eilen voitti. Mutta ei sen sille yllätys ollut, että voitti. Numerot oli isommat, mitä ajattelin minä. Mä veikkasin 3-1, niin se oli 4-3. Siinä pelissä molarit oli kyllä molemmat ihan susia paskoja, että... Mutta se Teemo tulis kyllä. Teemo Laarithan se pääsi tosi huonosti. Olikin odotettu tosi heikolle minusta näytti maalilla. Ei saanut kyllä paljon niinku laukauksia, oli tosi pitkä aika, että ei tullut niinku kuteja, niin... En tiedä jännittikö vai mikä oli, mutta... Ei se Amerikan maalivahtikka ollut niin hyvä. Ja nyt turjauksen kaksi parasta molaria niinku... Näytti sen kuolevaisen puolen sitten. Mutta finaaliin mentiin ja... Tuossa varmaan sanotaan, että se on kohta matkalla, mikä on mun lopputulosfeikkaus, mutta Kanada vastasi taas kolmatta kertaa. Niin kun nyt kolmat kertaa, niin kun me nyt puhuu MM-kisoista putkeen. Niin se on 2019 oli Suomi voitti Kanada, sitten tuli vuoden tauko, sitä ei lasketa. Sitten viime vuonna tuli Latviassa, Kanada vastaan, Kanadassa taisi voittaa. Sitten tuolla Kiinassa tuli, ei ollut Kanada, mutta Suomi voitti senkin. Nyt on taas finaalissa Suomi Kanada vastaan. Tässä niin tavallaan 3 vuoteen niin kun, aina mennyt finaaliin Suomi. Niin kuin se tavallaan semmoista ylivoimaa jo, että ei jäljitä pelejä edes yhtään kahtoa. On nyt radion laittaa päälle. Enpä muuta laita, kun tää ei saa laitettua päälle. Ja kyllä se kun mä nyt pysähyn tähän. Miksi mä rupesin ajamalla säätämään, kun mä ajan tonne mehtään kohta. Mutta mä muistan vaikka 5 vuotta tai 10 vuotta takaperin. Kun katsotaan samaa turnasta on kahtu, niin Suomi vaikka pääsi 8 joukkoon, niin sitä, niinku sitä peliä niinku tuijotti ja kahtu niinku ihan paskat housussa, että joka niinku vihollisen hyökkäys oli, että nyt tulee paskat housussa. Niinku niin jännittävää siinä, kun Suomi oli tavallaan vielä oli vähän niinku alta vastaan. Ja kun tuli USA jossain puolivälierissä vastaan, niin se oli niinku USA suosikkityyli aina. Tai joku mikään muu kamaka tuli vastaan, niin se oli suosikki se toinen just. Ja tosi paljon Suomi meni johtoa yllättää vaikka sitten, tai jo jännitti niinku sen kun loppupelistä, että joka kutia hyökkäystä. Ja nyt meni heille Amerikan johto, niin mä avaan, että ei siinä mitään väliä ole. Oli, että joo, Suomi kyllä hoittaa, se on ihan sitä varmasti hoittaa, oli sitä varma siitä. Niin ei niinku jännittänyt yhtä, missä vaiheessa peliä en jännittänyt, että ei Suomi voittaisi, koska se oli 100 varma oli sitä asiasta. On niinku mennyt se
on niin, niin suvereeni ja se suoritustaso, että se finaalipaikka niin vähintään alkaa olla niin nykyään taputeltu aina. Tai vähintään pitää saada, se muuten on järkyttävää niin katastrofi. Nyt se finaalissakin, niin tuu sitten Kanada, niin Kanada ei ole minusta vakuuttunut vieläkään kunnolla. Meillä kun se on tsekkipeli, niin tsekki eka erässä niin myllytti ihan täysin Kanadaan, mutta tuhlasi kaikki paikat tsekki sitten. Ja sitten Kanada sai niin kuin, vähän juonen päästä kiinni ja maaliin siihen, ja sitten pari, ja sitten olikin jo 6 maalia kota taululla. Siinäpä se tsekki oli kyllähän surkein, kyllä, niin kuin, ettei se Kanadan niin hyvyyttä pelkästään. Tsekki oli niinku... Oli niinku huonolla niinku jalalla liikkeellä tyyli, ei vaan niinku... Ei vaan riittänyt. Mutta kohta kun ollaan perillä, niin... Voi jännittää, onko meillä auto perässä. Onko auto perässä vielä? Eikö oo? No mihin se auto on voinut... Eikö on se tuolla? Mikä tuolla on? Kahtokaa tuo mehtää. Miten se on tuommoinen? Joo, en tiedä kyllä mikä jee. Mutta tulosveikkausta niinko... Näin tietenkin Suomen nyt tässä veikkaamaan. Suomi voittaa... Nyt voisinko maaliakki olettaa, että tulee yli 5 maalia pelissä. No, mutta taas sitten... Finaali, niin yleensä finaalissa lyyvää vähän... Vähän takapakkia, niin... Tosi vaikea sanoa, kun minusta peli on niinko... Silleen, jos paperilla katson, peli on ihan minusta 50-50. Silleen, kun se tuota niinko päällisin puolin nopeasti. Se on ihan 50-50 peli. Sanotaan, että Suomi voittaa... Suomi voittaa 3-2. Joo, 3-2 voittaa Suomi. Tämä peli on siis ihan niinku minusta tasainen. Se on, että eroikon lähettää sitten halkoamaan niinku hiuksia. Löydetään se Suomen niinku se runko sieltä, joka erottuu. Tämä runko, tutut naamat. Itse suoritustaso tai kyky, mikä heillä erottuu, niin kovaan, niin aika pikku niinku eroilla Suomi erottuu. Että niinku Suomeen niinku se kannattaisi veikata se, jos haluaisi niinku vaikka rahaa laittaa. Ja mä en tiedä sitä, mikä se kerron siinä, onko se sitten polettu ihan alas. Suomi 3-2. Luotan, että niinku tulee mestaruus. Kolmatta kertaa Kanada vastaa finaalissa, tutkii. Voitot 1-1, nyt on niinku luotto, että Suomi kaapii sen 2-1. Ja kotikisojen kirous nyt tässä edelleen. Takaraivossa piilee koho ajan mullakin kyllä, mutta... Eipä nyt missä vaiheessa on näkynyt kyllä Suomen pelissä. Pelin alut on ollut tosi heikko ja viimekin pelin alku oli tosi heikko taas. Siellähän niinku USA löi heti sen minuutissa löi maali. Slovakia löi 2 maalia alussa, kun Suomi oli ihan niinku unessa siinä alussa. Mutta kyllä nyt niinku... Luotto on. Joo, kiitoksia, kiitoksia. Hyvä. Tässä on nämä osat sitten. Radiaattori, startti ja... Seat peltti kitti. Ja Rusko Viper knoppi. Nui. Nehän maksaa nui vähän vaan. Kato poikkoa. Onko hyvä mäntä ollut? Tuuka kuppina. Nyt pitää saada osumaan hiiri tuohon klikattua tuo. Niin päästään nuo osat laittamaan autoa sitten kiinni. Eikö nyt tuo se jännittävi osa jaksosta, kun ruvetaan nyt laittamaan noita osia. Eli Ruskon konerempa alkaa nyt tähän jaksoon. Konerempa, joka sisältää niinku startin ja jäähyttimen vaihon plus sitten turvavyöasennuksen. Ei ole iso remontti, mutta on se alku. Jolla saa tuosta autosta niinku ajokuntoinen. Ja voisi itsekin ajella jopa, että se ei, niinku, ei leikkaa koen kiinni. Tietenkin meidän pitää vielä sitä ostaa siihen ne
ostaa se kuulantti, mutta se ei ole iso ongelma. Meidän täytyy kyllä renkaatkin ottaa tää. No mä otan ton renkaan, laitan vaan kohta myöhemmin. Sitten jos se nyt ottaa sen huoltoon, niin se on saattaa mennä kaskoon, mä rupeen penkomaan tai ite, niin se ei välttämättä renkaita laita sitten. Mutta laitetaan kohta renka sitten tosta. Ihan nyt kaks tämän nuppi tonne kiinni. Mä pitäis nyt mennä ihan vaan niinku... Ja mikä tämä nuppi tämä oli? Viperiknoppi. Mistä on tuon Viperiknoppi täällä sitten? Miten mä tuon vaihan sitten? Tässä on niinku Viperiknoppi, mutta miten se... Tää on joku niinku työkalu jostain nyt. Mä en tiedä yhtään mitkä nuo niinku... On nuo koot. Onko nyt tuo... Eikä miksi mä laitan startin? Startin, kun tuon käsi, miksi laitan käsijarun päälle? Ei tuo se konepilaus, nappi on täällä. Eikö se nyt aukki? Noi. Ei käy tota niinku apulla tota. Konepilaus nyt varmaan aukki tästä. Joo, kyllä. Tässä meidän savustuspönttö oottaa, ja puhutaanko kuhaa, niin lyötäis tonne... Kuhaa tai kuhaa, niin lyötäis tonne pönttöön. Toisaalta, onks täältä jokin savustuspönttö, joku matkamalli? Meillä puuttuu muuten se johtokasa täältä. Voi perhanaa. Nyt ruvetaan sitten laittamaan... Voisin nyt pelkeä kyllä laittaa tuon... työkalupakin tähän pihalle. Ja niitä tarvii todella juosta sitten. Nyt tämä spanner setti, eikö se ole se musta loota. Joo, tätä jos tarvittiin. Ja mikähän on sitten tuo radiaattorin... Mistä se on niinku kiinni ees? Ja miten mä nyt saatan toi niinku irti nuo? Nyt on niinku tosi vaikeuksesti, kun ei niinku mitään kärryä näistä. Tuossa nyt voisi olla tuossa, mutta eipä näy mitään. Okei, okei. Vaikeuksia luvassa, ja luvassa myös pitkä jakso tällä menolla. Eli ei missään näy sitä... No ei oo totta. Jaa. Eikä tämä mukaan saa, että otettavasti pois. Kyllä se pitäisi saada, kun tässä on tämä. Mä niinku tulee tälle toisinpäin, mutta... Mä lähtenkö mä otan niinku johot pois? Voinko mä ottaa meissillä nuo johot ees? No, mitähän mä nyt painoin taas? En luotakaan sanota... Kiristysjuttuja katettua auki. Jaa, enkä mä saa tarempata tää koneetta sitten ollenkaan. Eikö mitään ihmettä? Ja sitten tsekkipeli... Toivottavasti tsekki voittas, mutta epäilen kyllä. Kuitenkin Yhdysvallat pääsi ihan hyvin vajamiehisenä. Ja Tsekki ei tässä kovin hyvin kyllä minusta pelannut niin. Saa nähdä mitäkään, mutta toivottaan Tsekkiä. Ei tätä oikeasti saa vaihdettua niinkö. Tämä on niin vaikeaa, kun mä tuonne konepelisälle pääsen itse hyppäämään. Täällä ei missään muualla on kiinnikkeitä, voi olla edes. Tuolla pohjassa. Elä ajaa yli, eläkä jää tööttäilemään siihen. Ihan oikeesti, viimeinen varoitus. Viimeinen varoitus. Joka mä muistisin, mikä mun...
Oliko se B? Täältä näin. Tämä on niinku... Tämä on kaikille... Kaikkien teidän mielenterveyden kannalta hyvä asia tämä. Et se jää tööttimään tuohon. En ois kattonut morja, mutta tuli pakko. Et onko te kuunnella tuommoista huuttoa? Niinku miten tämä voi, kun ruvenpäin ei ole mitään, niinku... Ei ole mitään mutteria tai pulttia täällä. Niinku mitään ihmettä. Jaahas. On kyllä koneen rempalla kyllä. Pahaa, mutta tullaan, että painetaan paljon tuonnekin katolta tuo... Tuopas, jos tuon saa. Onpa kyllä ollut tämmössä tämä modi pettymys, että ei niinku mitään aina rempata. Tai niinku näin vaikeeksi on tämä tehty. Niin tähän kai niinku mikään käy vai? Ei oo todellista. Okei, se aukkii. Ei kuulu vaan sitä ääntä tästä. Se on niinku pieni tavallaan murhe. Noin. Ja sitten tältä seuraava puoli. Noin, siitä ja... Se on ylhäällä. Ai se on kolmaskin, oho. Ja sehän yksi tuota välistä mutta sitten äsken. Vähän nyt outoa niinku tälleen avata, kun ei kuulu mitään ääntä. Nyt lähtee pois. Okei, nyt tuosta kuuluu ääni. Tässä on tavallaan niinku jollekin heteekka tässä, sänky. Se mikä sen patia on täällä. Tämä meni aukasseen vaan ja... Sitten laittaa tähän. Siinä on köyhän miehen sänky. Se meni kuin tämmönen ilmaa niinku varaa täällä, näettekö? Jos haluaa laittaa paten tuohon väliin, se on ok, mutta mä etsin sen ilmavaran tuohon. Tuo vaikka niinku nauleja voi laittaa kiinni tuohon, sitten niinku naulien päällä maata. Tai havuja tuonne alle. Siinä on niinku oikeesti miehen, joihan miehen sänky. Tälleen suomalaisittain. Näyttääpä nyt odolle, kun katolta puuttuu tuo. Se on vaan hyvä, että tuo kaikki tullaan maalaamaan, niin se on tosi hyvää. Entäs nyt se knopin laittu? Miten se nyt onnistui täällä tämä? Niinku miten mä voin vaihtaa tuon? Tähän niinku pitää saa radiokin tähän niinku laitettua. Mutta niinku miten mä oon radion saanut tuohon laitettua, kun... Jumalauta! Tästä on ritillä saatu sitä pois. Tämä olikin paljon vaikeampi, mitä mä ajattelin tämä remppa. Entäs mä sitten Seat-pelttikitti? Entäs tämä toimii? Oho. Okei. No niin. Tästä vaan jotenkin saa laitettua kiinni tuolla vilahti. Ei. No pitää kiristää. Tosi iso näköisesti yhdellä puolella kahdella vaan tuo helppo. Homma edistyy, mutta aika kyllä hitaasti tämä homma edistyy. Taas painoin väärää näppäintä. Vielä toista, kato perhän. Noin. Katsotaan, niin... Vähän turhan kaukana, tulee vielä ylhäälläkin yksi, okei. Turhan kaukana on kyllä. Joo, tuo on hyvä. Jos sait kolarin, niin et kuole niin helposti. Tosi hyvä homma. No mitä helkkaria. Eikö tuo mukaan ole samaa? Aha. Ootko nyt oikeesti tosissas peli? Tuo näyttää ihan samalle. Ei oikeesti, onko se niinku pukannut tuo nyt se hitboxi siinä? Ei, onko se on 12? Miksi se on pienempi tuo? Se näytti ihan samalle koolle. Taas painoin väärää näppäintä. Okei.
Edelleen puuttuu. Radio laittaminen, sitä ei osaa laittaa. Radiokin kyllä puuttuu. Tässä stokkiradiohakke Satsumasta sitten. Ja vivun laitto. Sitten täällä, miten mä saan tämä oikeasti rempattua? Mä varmaan, kun tässä tällä modilla menen tähän sitten. Ennään tähän, katon voiko täältä löytää jotain. Joo. Tälläkään ei niinku mitään näe, että tää voi purkaa mitään täältä. Tuolla oli pari. Niinku miksi, mitä hittoa nuotolla tekee? Missä näissä oli, kun mä en nähnyt niitä kunnolla. Tuossa ainakin joku oli. On kyllä tosi vaikea oikeesti. Tuossa nyt kun tulee miinusta niinku molin tekijälle. Vaikka se itse en olekaan mikään rassaaja, mutta tosi niinku ärsyttävä tuo oikeesti tuo homma. Tuo selvästi on tuo startin tuo minusta. Toki koko näyttää jollekin niinku ihan liian isolle näyttää. Jos taisi on niinku mikään. Tuo vaan näyttää, että olisi, mutta en välttämättä tiedä, onko se mitään edes. Tää vaan nyt testata kaikki tälleen läpi. Ei tää käy. Joo, ei. Mikä tää nyt vaivaa tää modia? Niinku tuskin se mikään 15 millinkään avaa. Sen pieneen juttu. Ei vaan käy. Nyt tää on nostaa kädet pystyyn, mä en tiedä mitä mä sitä teen. Tiiä mitä pitäisi tehdä, mutta kun ei anna tehdä mitään. Hei, tuolla pohjassa muuten on. Nyt löytyy kaksi. Okei. Katsokaa siinä näette. Tämän takia mä tämän modia nyt käytän tässä lentomaan, että mä näen paremmin nuo kaikki kulmat. Nyt sitten ruvetaan kahtomaan. Niin tuli niinku oli pohjasta kiinni. Mä epäilen, että se on pohjasta, mutta mä en niinku äskenkään noita nähnyt. Nyt niinku vähän läpi kaikki nämä, mutta ei niinku mikään käy mihinkään. Ei vaan käy tuokkaan. Ysikään ei käy. Okei, kymppi käy tuo. Okei, hyvä. Hommat edistyy, mutta aika raakille tasolla on kyllä. Noin se lähti pois, okei. Nyt pitäisi niinku päästä tuin. On pikkusen muuten rutuus. Tai damakei ottanut tuo. Onko tämän korki avata tästä? Ei. Tästä nyt pitäisi saada auki tämä. Aha. Miten mä voin olla tuonne kuulentaa, kun tää saa aikyttää juttua? Aika mielenkiintoista kyllä. Otetaanpa nyt kiinni äkkiä tuo. Tämä startti pitäisi jotenkin opetella laittaa. Mennäänpä nyt taas lentämällä tuonne sisälle. Tässä on niinku kaksi tämmöstä, mutta nuo on niinku se mitään päätä. Niinku tuolla niinku. Mä näen täällä nopeasti lentää vaan tämä ukko tässä. Eikös tuossa oo tuommoinen yksi pää? Ei, toi on niinku tanko tuossa. Tuolla on niinku samanlaiset tommoset
tavallaan tapit vaan. En tiedä, mitä mä sanon startin yli laitan kiinni. Olisi nyt ihan kiva saa vielä, tämä on kuitenkin hyvän näköinen, olisi kiva saa kiinni. Mä en nyt tiedä, mihin tämä tarkalleen tulee. Minusta se tulee tuohon. Taisinko tuohon tulla. Joo. Välilleen puuttuu minä se sähköjohto, missä se kyllä saa otettua tähän, jos haluuttaa. Tuossa on muuten yksi hetkinen. Se meni joko tuohon hommaan niin purkaa sitten. Ei niin ota selvää nyt yhtään. Jotenkin niin, niin ärsyttävä, kun tuo niin pieni tuo sisusta tuossa, että mä en niin näe kurkkia tuonne kunnolle. Niin kuin tuon tuulettimen päänsä on varmaan auki. Ehkä. Jos tuossa olisi auki, niin sitten voisi niinku... Ehkä koko homman purkaakin. En usko, että tuossa on kyllä auki. Jotenkin tuntuu niin kaukaa haitulta tuo. Ei saa niinku ottaa tutakkaan pois tuosta. Eikö mitään ei saa niinku mistään pois. Eikö tuollahan se startti on? Voi hitto, katoin väärää kohtaa. No niin, siellähän se on. Piilossa tuolla. No niin, ei ihme, kun sitä ei saa ottaa tuota pois. Joko se lähtee? Jaa, se on tuolla piilossa, okei, semmonen. Oho, mitähän mä nyt painoin. Ensin työpöydälle, tippu freimitkin 20, hienosti. Miksi toi lähde pois? Taas mennä tuonne lentämällä tuonne, kun et sä hommas tule yhtään mitään muuten. Ei aina ottaa pois. Kun mä lennän, niin se lentää 5 metriä liikkaa. En tiedä, miksi enää ottaa pois. Kuitenkin mä otin molemmat auki. Vai mä laittaa tätä kiinni vähän ja... Ees taas niinku hiero tässä. Tän tuskin on niinku kolmatta. Ei lähde pois. On vähän niinku tuokin ottanut damakeen. Ihan tuo startti ihan mutkalla. Oho. Joo, en saa tätä nyt oikeesti niinku. Annakkaan nyt tähän haittaa irti. Tuossa on yksi tuommoinen, mutta niin. Mä vaikka otan tuota, että ei saa otettua pois. Tuolla takana ei oo mitään. Jos sä nähdään, niin ei oo kahdella, se on kiinni. Miksi ei lähde pois? Joku se ottaa, mitä mä en tajua taas. Tyhmä olo on, mutta ei voi mitään. Otetaan se nyt kuvaa tosta. Laitetaan sitten ensi jaksoon kiinni nuo. Haruo. Laitetaan ne sähköt paremmin, vejeittään tuohon. Niin ei pilku ne valot sitten ajaessa, kun menet pomppuu. Sitten joku voisi kertoa, miten mä saan tuon näppäimen tuon nupin kiinni tänne. En niinku käsitä tätä niinku uusi pyyhkiä knoppi, mutta ei tuohon vaan laittaa sitä. Mä johonkin muuhun sitten. Niin sitä en tiedä. Mutta palataamme huomenna. Tai no. Huomenna palataan, mutta en tiedä, onko samaa peliä sitten. Ja kuitenkin.
Ruvetaan sitten peliä kahtoamaan, toivottaa taas tulee kulttoa. Vielä kerran kulttoa. Mikäs täällä on? Radar booster, joho. Niin meikä se veikkaus 3-2. Maalin takia en ole veikannut, mutta voisin sanoa, että... Kuka tos finaaliin mies? Anttila Marko, mutta en sano sitä. Sanotaan tuo... Sanotaan... Klapa sanoo, että Manninen tekee taas maalin, joo. Kiitoksia ja... Saa nähdä sitä, miten Suomi on peli alussa. Onko hereillä vai ei? Toivon mukaan on hereillä, että Kanada ei pääse heti karkkuun. Koska Kanada on semmonen, että se saattaa helposti karata sitten, kun se saa sen yhden maalin tehty. Saattaa sitten haueta hanat kunnolla. Joo, se on hei hei. Oh!